Tervetuloa pikkujouluetkoille. Ja kuten varmaan huomasitte, tänään ei kuunnella vielä joululauluja, vaan vähän semmoisia etko-fiilis-biisejä. Ensin lauloin tuossa, tai esitimme Metson kanssa Salattu suru-kappaleen, joka on käännösiskelmä. Ja suomalaisiksi sen on tehnyt tutuksi Danny. Seuraava kappale ei ehkä ole kauhean tämmöinen pikkujoulubiisi, vähän synkähkö ehkä, mutta se on kuitenkin näin itsenäisyyspäivän alla aika suomalaishenkinen. Kappale on sävelletty Eino Leinon runoon ja sen mestaritulkitsijana voi pitää Vesa-Matti Loiria. Kappale on Lapin kesä. Thank you.
vaivu ihan synkkyyteen, niin otetaan sitten tämmöistä kansan sävelmää kehiin. Ja tämä on Prita Koivunen esittänyt jo ensimmäisen kerran 60-luvulla. Tämä on meidän viimeinen kappale Metsolla, jonka jälkeen sitten Outokumpu Big Band voittaa, mutta että ensin sitä käydään tanssimaan. Tosiaan Outokumpu Big Band, samalla kun soittajat tänne tulevat, niin kerron muutaman sanan tästä meidän projektistamme. Tämähän alkoi siis syksyllä 2019, jolloin Big Bandikin oli Keski-Karjalan musiikkiopiston orkesteri. Ja silloin tuli idea tehdä yhteistyötä laulajien kanssa. Heitä silloin opetti Elina Hautakoski. Ja saimme hienosti asiat rullaamaan, kunnes sitten jostain kumman syystä siihen tuli melkein 2 vuoden katkos. Mutta täällä me olemme nytten kaikissa voimissa. Viime aikoina laulajia on luotsannut Talvi-Maria Turunen. Me soitetaan ensin pelkällä Big Bandilla yksi kappale nimeltään Jatsitatsi, ja sen jälkeen päästetään Talviksen talli irti. Thank you.
kiitoksia oikein paljon. Siinä sisarukset mittelivät, ottivat mittaa toisistaan Eino Hirvonen ja Emma-Liisa Hirvonen. Se on jotenkin paljon mukavampi tolleen, kun ne soittamalla vähän kinasta. Hyvää iltaa minunkin puolestani. Minä olen Kokkosen Jaana ja sieltä Talviksen tallista. Ja seuraava sävelmä on ensimmäisen kerran äänitetty vuonna 1947. Ja siitä on tehty lukemattomia cover-versioita Celine Dionista, Lady Gagaan ja David Bowie on tehty siitä kanssa oman versionsa semmoiseen musiikkielokuvaan kuin Moulin Rouge 2001. Ja semmoiset suomalaisetkin nimet, kun Henry Tiil ja Olavi Virta, sitä on joskus laulanut ja levittänyt. Mutta nyt me tehdään tämmöinen oma cover-versio tämän mahtavan bändin. Antakaa se tälle mahtavalle bändille, mutta olisi väliapuolta. Aika huikeeta seistä nyt tässä. Ja kappale on Nat King Colen Nature Boy. Hyvää iltaa. Olen ainoa
baritoni täällä tänä iltana. Tästä kappaleesta piti oikein googlettaa. Washington Post kertoi vuonna 2015 95-vuotiaan Irving Drakein lähdöstä isolla otsikolla It was a good year, laulun tekijä on kuollut. Postin uutisen värikuvassa 890 lauluntekijä makaili pyjamassaan tummavihreiden satinilakanoiden välissä, ruusuhampaiden välissä, vieressään viime vuosikymmenten elämänkumppani Edith Pain punaisessa yöasussa. Oli edelleen hyvä vuosi ja punaisia ruusuja myös peitolla. Säveltäjä, sanoittaja Irving Drake, New Yorkissa ja Hollywoodissa vaikuttanut mestari, tunnetaan toki paljosta muustakin kuin tästä Sinatran unelmapalasta, kuten laulusta Good Morning, Heartache, eli hyvää huomenta sydän suru, josta tuli jazz-standardi Billie Holidayn tulkitsemaan. When I was
Jes, hyvää iltaa minunkin puolesta. Minä olen Piipposen Elisa ja laulan Suvi Teräsniskan sanoja vaan. Ja se on 2008 ilmestyneeltä albumilta Särkyneiden sydänten tie. Sim.
Oikein hyvää iltaa. Seuraava kappale on amerikkalaista alkuperää, joka toi Suomeen jazz-iskelman voittokulun 1956. Jo samana vuonna levytystä myytiin 28 333 kappaletta. Suomenkielisestä sanoituksesta vastasi Saukki ja sovituksesta Paavo Einio. Levylle ehkä kuuluisimmin lauloi tämän kappaleen Priitta Koivunen. Mutta tänään tämän kappaleen teille tulkitsee Outokumpu Big Band ja minä olen Anja Kinnunen. Ja Suklaa sydän on kappaleen nimi.
äskeisessä kappaleessa oli ryppyjä rakkaudessa siellä rakkauden alkutaipaleella. Tämä seuraava kappale on oikeastaan sitten sieltä toisesta päästä, eli Ero-biisi. Tämä on Laura Närhen sanoittama ja Lasse Kurjen säveltämä Mä annan sut pois ja minä olen Sini Kontkanen. Hyvää iltaa minunkin puolestani. Minä olen Hiltusen Elisa ja laulan teille Mariskan ja Pahojen susien
Kukkurukuu-kappaleen. Kanssa teille Anna Puun laulun Selavi. Yeah.
Kiitoksia oikein paljon. Mua piti mennä tonne mikkiin juontamaan. Miepä menen sinne. Tämä oli meidän viimeinen kappale. Mitäs me nyt tehdään? Onko teillä idiksiä? Kiitetään ainakin muutamia osapuolia. Kiitetään ensin näitä soittajia. Annetaan soittajille raikoin tässä. Hienoa soittaa, hyvä. Sitten toiseksi me kiitetään teitä, hyvä yleisö. Aivan mahtavaa, että saatiin esittää tälle live-yleisölle. Annetaan ja antakaa itsellenne applaus. Sitten mä haluan kiittää Outokummun kaupunkia. Ja nyt Verne tuolla ajattelee, että Tanskassa ei muistanut minua, mutta muistinpas. Korvaamaton henkilö tuolla takaseinän välittömässä läheisyydessä. Verne Tanskanen huolehtii äänestäjän valoista ja kaikista mahdollista tekniikasta. Annetaan Vernelle raikia kasvoja. Ja sitten kutsutaan meidän ihanat, mahtavat laulajat lavalle. Jaana, Juha, Elisat, Anja, Sini, Iiris. Koko seitsikko lavalle. Ja on meillä oikeasti yksi biisi vielä teille jäljellä. Tämä kappale, niin tämä kertoo meille tämän täältä poistumisen marssijärjestyksen. Tämän kappaleen nimi on Sinä lähdit pois, eli sinä lähdet ensin ja minä lähden sitten sen jälkeen. Kiitos teille kaikille. Aivan mahtava ilta oli meillä täällä ja hyviä pikkujouluja, kenellä tänään sellaiset on tai huomenna tai lähitulevaisuudessa. Ja oikein ihanaa ja lämmintä ja rauhallista joulun odotusta teille kaikille. Kiitos. Me valmiit. Ollaan.